Kulta, oletko syönyt aamupalon? Mun on hassut silmät. Kulta, oletko syönyt aamupalan? En ole. Kulta, oletko syönyt aamupalan? En. Ikinä. Kulta, oletko syönyt aamupalan? Kato noita perhosia tuolla tulee kukkia. Pistän sinulle ruoan. Ruodan! Pistän sinulle ruoan. Joo, pistä. Niin, Hei, sun- hunajaa! Pistän sinulle ruoan. Sitten olisi siinä ruokapöydässä. No. Tää oli syötävänä. Toi sinulle laukkusi. Kiitti. Heippa!